Mä oon Mirka Niskala ja meidän perheeseen kuuluu mun mies, 5-vuotias tyttö sekä hyvin karvainen koira. Me asutaan Luhtitalossa, jossa on 74 sotkettavana ja koko porukalla se kyllä osataan tosi hyvin. No mä toimin pääsääntöisesti yrittäjänä ja niin kuin tiedetään, niin yrittäjäarkihan on kiireistä ja paljon ajatustyötä menee siihen yrittämiseen. Meillä oli aivan supersotkusta koirankarvojen, puurolänttien ja muiden takia, joten haluttiin kyllä tänne vähän jeesiä. Asiakaspalvelu oli nopeata ja yhteydenotto oli tosi helppoa. Mä huomasin Arvojes Oy nettisivuilta, että Arvojes Oy panostaa siihen, että sitä siivousta tehdään juuri sille asiakkaalle ja asiakkaan tarpeiden mukaan. Siivouksessa pystyttiin ottaa huomioon meidän tarpeet. Säännöllisen kotisiivouksen ehdottomasti isoin ilo on ollut se, kun sä tuut töiden jälkeen kotiin ja sun koti on ihan putipuhdas. Mä oon ollut todella tyytyväinen palvelulaatuun. Aina on ollut todella siistiä ja juuri ne hommat on hoidettu, mitä on yhdessä sovittu. Aluksi meinas vähän jännittää, että miten kun ne mun kotiin tulee, että onko meillä jotenkin just se kaikista sotkusin ja kaikista likasin koti. Mutta ei suinkaan, meilläkin oli ihan tavallinen koti, jossa on elämisen jälkiä. Mä suosittelen Arvojesia muillekin.